Niijojen lempiase on heittotähti. Ja kun Trash Video tekee ninja-elokuvaa, niin heittotähdet lentää, se on taattua. Mutta kun halutaan saada heittotähti jonkun silmää, niin tämmöistä metallista heittotähteä ei ole kauhean kiva mennä sörkkiin tänne silmään. Joten me tarvitaan semmoinen efekti heittotähti, joka on vaikka leikattu puoliksi tosta. Katsotaanpas, miten mä semmosen tein. Yeah, eli homma on hyvin yksinkertainen. Alkaa, että etsitään pieni pala pahvia. Piirretään siihen ton heittotähden ääriviivat. Ja sitten aletaan leikkailemaan. Koitetaan leikata aika lailla tarkkaan ne niiden viivojen pitkin. Niin, että saadaan toi tuon muotoja. Ja täällä on tosiaan haluttu määrä sakaroita. Sakaroita pois kannattaa ensin miettiä, että tuleeko se poskeen vai tuleeko se silmään vai mihin se tulee se osuma, kuinka monta sakaraa sitä pitää ottaa pois. Sen jälkeen pienet pisarat eri kepperiä, eli vähän liimaa tuohon pintaan ja sitten ihan tavallista elmu, tai siis alumiinifolioa, joka sitten leikataan myös vähän muotoon ja tuonne väleihin aina sellaiset halkeamat, että sen pystyy taittelemaan tuohon päälle ja sitten vaan rupeaa taittelemaan sormilla sitä folioa siihen päälle, niin tällä toisella puolella ei oikeastaan ole mitään väliä, koska kuvataan yhdeltä puolelta sitä heittotähteä, niin vaan toisen puolen pitää olla sillain paremman näköinen. Painellaan se niin hyvin kuin saadaan ja yleensähän nämä on kertakäyttöisiä ja sitten nämä, jos ne sotketaan vereen ja muuhun, niin ei nyt tarvii niin superkestävä olla. Lopuksi sitten tuosta pienet tussivärityksetuohon. Tämmönen se sitten on aivan läheltä katsottuna, mutta onneksi mä oon itse myös kuvaajana yleensä näissä meidän filmeissä ja mä saan päättää just kuinka läheltä sitä kuvataan. Joten ei kuvata ihan läheltä, mutta silti, hei, kyllä tää toimii tosi hyvin tämmönen. Yks niin? Siihen vähän sitten jotain lättyhilloa sekaan, niin aika hurjan näköistä efektiä, vai mitä? Katsotaan pieni pätkä tuosta kohtauksesta, mikä me tehtiin tuolla heittotähdellä. Tein niitä itse asiassa kaksi. Tässä on yksi sakara enemmän, kun mä en ollut ihan varma, tuleeko se silmään vai tuleeko se poskeen jotenkin. Se tuli silmään, niin katsotaan miltä se näytti. Okei, mut hei, muistakaa siis tää, kun teette ninja-elokuvaa ja tarvitsette heittotähtiä, niin hyvä tulee. Ensi kerralla sitten mietitään jotain muunlaista tekemistä. Moro!